tamperelaiset tänne SKP:n teltalle. SKP on taas jalkautunut kansanjoukkoon ja yhdellä uudella eduskunta-aloitteella kenkää rahaeliitille. Ja se tarkoittaa suomeksi sitä, että eduskuntaan on valittava ihmisiä, jotka eivät ota vastaan lahjuksia, tekevät vaalityönsä itse, maksavat vaalikustannuksensa itse, eivätkä hyväksy mitään vilunkia, leikkauksia ja muita vastaavia. Meidän pitää yhdessä tehdä se. Teidän äänestää ja meidän mennä eduskuntaan. Näin asiat toimii. Olkaa heittää, täällä on kengäheitto. Täällä on saavi, johon koitetaan. Ja kenkä, jolla koitetaan, jos haluaa antaa iso kenkä sille, heittää isolla kengällä. Jos haluaa antaa vähän pienempi kenkä sille, heittää vähän pienempi kenkä sille. Tervetuloa!